Täällä on studiossa sen verran herkullisen näköisiä soittimia, että sormet syyhyääpi. Mutta sen takia, miksi nämä soittimet ovat täällä studiossa, niin ne ovat sen takia, että suomalainen soitinrakentajuus ja kitaran rakentaminen eri toten, se on maailmalla melkoisessa huudossa ja aivan tuolla maailman huipputasolla. Suomalaista kitaraa on tutkinut ja siitä kirjan kirjoittanut Jarno Vesa. Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa. Huomenta. Ja perjantaina soitinrakentaja mestariksi nimitetty Juha Ruokangas. Tervetuloa. Kiitos. Tosiaan Jarno, olet suomalaisia kitaranvalmistajia tähän kirjaasikin varten haastatellut useampia, niin millaisia tekijöitä täällä suomalaisen soitinrakentajuuden nousun taustalla on? No, mä nostaisin esiin kyllä ton koulutuksen. 80-luvun alussa alkanut Hikaalisten soitinrakennuslinja on tuonut kriittistä massaa soitinrakentajien määrään ja sitä kautta sieltä nousee sitten huippuja. Toki kanssa ei ole ainut, kaikki soitinrakentajat ei koulua käynyt. Et sitä ennen on ollut monia pioneereja, jotka on itse opiskellut, mutta koulutuksella välttää monta sudenkuoppaa siinä aloituksessa ja sitä kautta pääsee niin kuin hyvään vauhtiin. Ja nyt kun koulu on ollut 20 vuotta reilu toiminnassa, niin sitä kautta on noussut kymmeniä erityyppisiä ihan maailmanluokan soitinrakentajia. Oletko Juha itse käynyt Hikaalissa? Mä oon käynyt myös Hikaalissa ja mä oon valmistunut sieltä 1996. Ja perjantaina valmistuit soitinrakentajan mestariksi. Siitä onnittelut vielä kertaalleen. Millaiselle alalle valmistuit? Eli miltä suomalainen soitinrakentajuus tekijänä silmiin tällä hetkellä näyttää? Näyttää ihan upealta, että alalla on tänä aikana, kun mä oon ollut nyt pian 15 vuotta yrittäjänä ja tänä 15 vuotena on tapahtunut mun mielestä aikamoinen murros tietyllä tavalla. Näin me suomalaisessa soitinrakennuksessa, mutta tietysti maailmalla muutoinkin, että tämmöinen globaali informaatio, internet ja muu, että se on myös osaltaan helpottanut tätä, että pienikin yrittäjä voi kapealla sektorilla maailmalla sitten edetä. Niin. Aivan. No miten tämä suomalaisuus, täytyy aina muotoilijalta kysyä, että näkyykö työssäsi jotenkin suomalaisuus? Tässä on töitäsi esillä ja kitaroilta ne näyttävät, mutta näkyykö sieltä suomalaisuutta jollain tavalla? No, mä sanoisin, että muotoilun puolelta uskoisin näin, että tietty skandinaavisuus joiltain osin näkyy, jota sitten joku toinen kulttuuri saattaa vierastaa, mutta sillä on se oma niin kuin kannattajajoukkonsa. Eli selkeys ja niin, sellainen. Ja sitten myös sanotaan meidän tapauksessa, niin mä oon halunnut tuoda sitä erityisesti suomalaisuutta vielä esille. No sanotaan yhtenä niin, että näitä kitaroita tehdään ihan minun suomalaisella nimellä, vaikka se ei ole mikään helpoimmasta päästä, mutta silti me sillä tehdään. Ja sitten kolmantena materiaalit, että me käytetään esimerkiksi suomalaista loimukoivua paljon. Se on meille tullut sellaiseksi jopa tavaramerkiksi tuolla maailmalla ja sitäpä ei siellä näy. Teillä menee 80% tuotannosta vientiin, suunnilleen semmoinen satakunta kitaraa vuodessa valmistuu. Jarno, onko Juha erityistapaus vai kuinka yleistä suomalaisten soitinrakentajien keskuudessa on se, että maailmalle pyritään? No kyllä se on hyvin yleistä, että enemmän on sellaisia, jotka menee pääsääntöisesti maailmalle kuin että jää Suomeen. Että Suomen markkinat on sen verran pienet, että jos sä teet sanotaan yli 10 kitaraa, niin on vaikea löytää vuodesta toiseen ihan tästä Suomesta riittävästi asiakkaita. Että kyllä se on sitten elinehto löytää markkinoita ulkomailta. Mm. Itse tuossa sanoit Juha, että netti on tuonut mukanaan sen hyvän puolen, että markkinat ovat globaalit, mutta millä esimerkiksi te myytte siellä ja mainostatte itseään? Kitaroita on maailma pullollaan. No, kyllähän se on semmoinen kokonaisuus, että tapahtunut tämän mun koko yrittäjän uran aikana semmoinen kompastusten ja kolhujen ja kokemuksen kautta se, että on löytänyt sellaisen oman tavan tehdä, mutta me ollaan oltu, yksi on se, että ollaan oltu aina hyvin ennakkoluulottomia siinä, että kun on jotain uutta, niin me lähdetään siihen mukaan. Et esimerkiksi nyt kun mainitsit internetin, niin me oltiin siellä yksi ihan ensimmäisiä suomalaisia soitinrakentajia
siellä heti 96-97. Silloin ei vielä suinkaan kaikilla internettiä ollut. Ja ollaan jatkettu tällä linjalla, että sitten kun Facebook alkoi noustamaan naamaa, niin me ollaan heti Facebookissa ja YouTubessa ja Twitterissä ja niin edelleen. Me ollaan niin kuin joka paikassa. Ollaan esillä sen, mitä me pystytään pienillä resursseillamme olemaan. Mutta tässä se on se varmaan se pääsyy sitten kuitenkin, että vaikka Twitterit paukkuu ja Facebookissa on kavereita tuhansia, niin ilman tällaista tuotetta sitten sitä myyntiä ei saada. Toki näin, että siellä on se tuote takana ja se on se, mistä sitten kerrotaan ja koitetaan sitä henkseliä paukuttaa. Että tämä on niitä ensimmäisiä malleja. Duke taitaa olla tämä mallin nimi ja tällä olette päässyt breikkaamaan, mutta miten, mihin silloin kun rupesit tätä kitaraa muotoilemaan ja hahmottelemaan, niin mihin se huomio ensimmäisenä kiinnittyy? Ulkonäköön vai soitettavuuteen vai? No se oli oikeastaan se summa sieltä, että kun oli jo siinä vaiheessa aika paljon korjannut soittimia ja nähnyt esimerkiksi niin kuin niitä ja itse soittajana, että mitä siellä voisi parantaa ja niin edelleen eri tavoilla niin kuin sitä soitettavuutta ja sitten tietynlaista soundi mielikuvaa sitten omasta takaraivosta, että mitä lähtee hakemaan ja muotokieli on se on nyt sitä, mitä nyt tästä vaikka näkee. Mä oon tykännyt aina sillä tavalla perinteisistä soittimista, että ne jollakin tavalla viittaa sinne minne se kitara nyt viittaa, aikojen alusta on viitannut. Että naiseenhan se viittaa. Ja mä oon aina tykännyt tämmöisestä kurvikkaasta kitarasta ja sitä sitten tehnyt parhaani. Teidän kitarat on ehkä keskivertoa pikkasen kalliimpia, 2500 ylöspäin. Paljonko esimerkiksi tällä on hintaa? No, tämä on nyt hiukan erikoistapaus. Tämä on sillä noin 15 000 euron hintaluokassa. Jaha, vakuutukset toivottavasti kunnossa. Joo. Sikäli antaa nyt hiukan sellaisen niin kuin jopa ylikalliin kuvan nyt tässä näin yhtenä esimerkkinä. Mutta siis kuitenkin suomalaiset taitaa olla niin, että kitaravalmistajat, kun maailmalle lähdetään, niin se on pakko olla sitä high-end tai sellaista luksustuotetta. Vai mitä, Jarno, olet itse mieltä? No ei välttämättä luksusta, se voi olla sitäkin, mutta kyllä on totta, että kun Suomessa jotain käsin tehdään, niin se hinta on aina siellä vähintään keskiluokassa. Ei nämä ole välttämättä kalliita soittimia maailmalla. Suomessa tullaan ehkä vähän tällaisessa soitin hintatasossa jäljessä tai siihen paljonko ollaan totuttu laittamaan soittimeen Suomessa. Mutta ei tämä 15 000 Amerikassa. Siellä on suuri sektori ihmisiä, joille se ei tunnu missään. 5000 ihan normaali hinta. Että se ei välttämättä ole luksus, mut siinä on vähän, täytyy olla niinku jotain spesiaalia siihen sarjatuotantosoittimeen tietysti. Että se hinta määrittyy tietysti sen mukaan. Näin juuri. Hyvältä näyttää ja hyvältä soundaa. Juha Ruokangas, kiitoksia vierailusta ja kiitoksia kitaroista. Ja Jarno Vesa, kiitoksia vierailusta.